Mitä tulee eläinoikeusnäkökulmaan, niin lähdetään siitä eläimen yksilöllisten tarpeiden näkökulmasta ja pyritään nostamaan keskiöön sen eläinyksilön näkökulma. Kun eläinyksilö joutuu eläintarhaan, niin silloinhan se on käytännössä aina vankeudessa. Ja sen eläinyksilön näkökulmasta tällaista suojelutyötä ei ole. Tämä suojelutyö tapahtuu aina populaatioiden näkökulmasta sellaisesta. Se ajatus on pikemminkin luonnonsuojelu tai lajien suojelun puolella kuin yksilön. Jos tarkastellaan sitä asiaa siitä sen yksilön oikeuksien näkökulmasta, niin silloin tällainen niin kuin vankeuteen joutuminen ilman, että se eläin on itse voinut siihen mitenkään vaikuttaa tai on syyllistynyt mihinkään rikokseen tai mihinkään hassu ajatus, mutta joka tapauksessa eläinyksilön näkökulmasta sen vankeuden oikeutusta ei olemassa.